Jos kohde Totonelosen toinen ja troikka, tasoitus on jo lämminverisille 3120 metriä. Paluulta enintään 15 000 euroa tienanneet, poissa 12 Worry World. Lähtö 7. Valmis. Yksi. Kaksi. Lähtö hyväksytään. Paaluuta parhaiten matkaan yksi Eros Dumond. Rinnalla kaksi Make It Up hakee kuitenkin nyt johtopaikkaa. Ja takamatkalta ollut terävänä 9 Picardi ilmestyy heti kärkiryhmään. Kaksi Make It Up siirtyy kärkeen, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. Nyt 9 Picardi haastaa tätä. Yksi Eros Dumond. Kolmantena sen tuntumassa 6 Gatsi Gobbler. Picardi ottaa nyt johtavan kanta. Toista rataa näin ensimmäisenä 3 Amila Kvaari. Sitten sisärataa pitkin puolestaan 5. Gairo Gearloose, kun täyteen tulee ensimmäiset 500 metriä. Make It Upin nimiin 17,6. Sisällä puolestaan sitten seuraavana 8 Gambino vaihtaa toiselle. Toisessa ulkona 7 Phantom Factor, takana 5 Brulle F. Sitten nyt sisärataa 60 Kyle Webb, 5 ulkona 11 Royal Sky, 6 ulkona 13 Morris Match ja porukan päättää sisärataa pitkin 14 Shining Armor. Etusuoralle kaadutaan kuitenkin Olli Koivusen ohjastaman kohteen suosikin kakkosen Make It Up komennossa, takana 9 Picardi Kari Rosimo, toisella ensimmäisenä 3 Amila Kvaari, kierroksen väliaika 20.0. Kolmas sisällä 1 Eros Dumond, Ville Tonttila. Neljäs sisällä 6 Gatsi Kapler, Kari Venäläinen. Toisessa ulkona 7 Phantom Factor, Henna Halme. Sisällä 5. 4 Gairo Gearloose, Jarmo Saaralla. Kolmas ulkona 5 Brulle F, Antti Teivainen. Kuudes sisällä 10 Kyle Webb, Henry Bollström. Neljäs ulkona 8 Gambino, Tommi Kylliäinen. Sisällä viimeisenä 14 Shining Armor, Tapio Perttunen. Viidennestä ulkoa Juha Utala nostaa 3. numeron 11 Royal Sky. Näin viimeisessä ulkona 13 Morris Match ja Santtu Raitala. Royal Sky 3. rataa pitkin lähestyy koko ajan kärkeä. Samalla kun puolimatka ylittyy, Karanor teräsmies liigassa on 11 Royal Sky kiertynyt nyt toisen radan vetojuhdaksi, näin kärkiparina 2 Make It Up, 11 Royal Sky, 9 Picardi on johtavan takana. Kolmas sisällä 1 Eros Dumond, toinen ulkona 3 Amila Kvaari, 4 sisällä 6 Gatsi Gobbler. Kolmas ulkona 7 Phantom Factor, 5 sisällä 4 Gairo Gearloose, 4 ulkona puolestaan 5 Brulle F, 6 sisällä 10 Kyle Webb, 5 ulkona 8 Gambino ja 6 ulkona päättää porukan 13 Morris Match. Toinen tonni täyttyy, 18.9 väliaika ja sitten viimeiselle kierrokselle 2 Make It Up johtaa. 9 Picardi seuraa, sen ulkopuolella toista rataa pitkin, 11 Royal Sky, 1 Eros Dumond, kolmas sisällä. Nyt kuitenkin hieman väliä edellä menevään numeroon 9 Picardi, toisessa ulkona 3 Amila Kvaari, kolmannelle hyökätään, 7 Phantom Factor, 5 Brulle F ja 8 Gambino nousevat sinne, samoin 13 Morris Match, toiselle noussut keskijoukoissa 10 Kyle Webb, sisällä 3. 6 Gatsi Gobbler, 4. 4 Gairo Gearloose. Viimeistä kertaa takasuoralla kärjessä vauhti kiihtynyt 2 Make It Up kellottaa 5. väliajan lukemiin 15.5. 9 Picardi seuraa, 7 Phantom Factor edennyt mukaan kärkiryhmään, samoin 5 Brulle F. Sitä seuraavat 8 Gambino, 13 Morris Match, siellä joukon keskellä pahasti pussissa 10 Kyle Webb. Morris Match puikkaa sisäkautta loppukaarteessa. Reilut 300 metriä matkaa maaliin. 2 Make It Up johtaa. Puolittain rinnalla 7 Phantom Factor.
Factor 9 Picardin johtavan kannoilla. Laukka numerolle 13 Morris Match jälleen kiriin kolmannelle 5 Brulle F, kun tullaan loppusuoralle. 2 Make It Up johtaa. Toista tsemppaa 7 Phantom Factor. Hyvin kolmatta 5 Brulle F, Make It Up. Siitä saan otteen 7 Phantom Factor kolmannella Brulle F. Phantom Factor, Brulle F, 7 Phantom Factor jälleen Henna Halme. Viimeiset 500 metriä lähdön 8 esittelyyn aikaa 10 minuuttia. Lähdön 7 voittajaksi vahvistetaan 7 Phantom Factor Henna Halme 17.5. Esittäytymään saapuu Karanor Teräsmiesliigan vahvin tänään 7 Phantom Factor. Pauli Savolainen on omistaja, Mäntsälän suunnalta Pertti Kilpeläinen kasvattaja, Veijo Häiskanen valmentaa, hoitaja ja ohjastaja Henna Halme 17.5 ajalla ykköstila ja Häiskanen Halme duolle jo toinen ykkönen peräkkäinen semmoinen vielä tähän iltaan. Oikein lämpimät onnittelut. Voittajaa on onnittelemassa Karanorilta Heikki Arola ja Dick Seeger. Phantom Factor tuo Henna Halmeen heti uudestaan tänne podiumille ja Karanor onnittelee täältä Teräsmiesliiga voittajaa. No niin. Kiitos paljon. Onnittelut. Kiitos. Tässä ohjastella no niin. Täällä menee sullekin. Sä et kauan malttanut pysyä täältä pois. No ei, mukavahan täällä on olla, että kun vaan pääsee useammin, niin aina parempi juttu. Hei, sä sanoit tuosta jo tammikuun startista Phantom Factorista, että tämä kausi lupaa hyvää. Tämmöistä tulosta. No kyllä joo, että teki kyllä oikein miehen työn tänään, että tuli pitkä kiri ilman selkää ja siinä johtavan rinnalla jouduttiin ajaa vielä loppumatka, niin oli kyllä ihan superhieno esitys hevoselta. Kerro vielä, että mistä sen tietää, että hevosen lento on kohillaan? No siitä, että ollaan täällä. Onko tämä hevonen esittänyt kotona jotain semmoista erikoisempaa, mistä tietää, että nyt on hyvä vire? No ei, kyllä se on tuntunut koko aika aina tosi hyvältä ja kiva hevonen tämäkin, että ei siitä voi oikein sen perusteella sanoa mitään, mutta kyllä se kun loppusuoralla puristaa noin hyvin, niin tietää, että kaikki on hevosella hyvin. No varmasti voi laittaa sormeen sarjalle ihan tässä lähitulevaisuudessakin, onko seuraavat tähtäimet jo tiedossa? No huomenna Tomppa saa vähän hierontaa ja katsellaan sitten, että mihin ilmoitetaan seuraavan kerran. Ensi keskiviikkona täällä on ratsasta ja hyvinvointiravit. Henna, miten sinä pidät huolta omasta hyvinvoinnista? No lenkkeilen aika paljon ja käyn salilla, että kun ei ole raviilta, niin sitten vähän jotain muuta, että vähän urheilua itsellekin eikä vaan hevosille.
No sä ajoit tänä Montelähössä, se on melkoista urheilua. No kyllä joo, ja sitä varten pitää vähän treenata, että jaksaa siellä sitten mennä. Miten paljon sua, Henna, kiinnostaa tulevaisuudessa ajaa myös Montelähtöjä? No ei nyt ihan kauheasti, että on se ihan kiva vaihtelu itselle, mutta kyllä mä kärryillä viihdyn paremmin. Minkälaiset on ne suurimmat erot, mitä sä kuvailisit Montelähdössä ja Kärrylähdön välissä? No kyllä siinä Montelähdössä tietenkin sen ohjastajan ja ratsastajan pitää olla hyvässä fyysisessä kunnossa, että pystyy suoriutumaan sieltä ilman, että häiritsee hevosta ja pysyy kyyvissä. Se oli hyvä kommentti se. Lämpimät onnittelut, Henna Halme ja Phantom Factor. Oikein paljon kiitoksia. Tuloeristys 7 Phantom Factor, 5 Brulle F ja 2 Make It Up, 7-5-2. Illan tuplavoittaja Henna Halme lähtee Phantom Factorin kanssa